Kimmo Härkänen, Kerimään kumpurannasta, reilu nelikymppinen, osa-aika kalastaja. Kalastamisen on aloittanut 6-17-vuotiaana isän ja veljen kanssa. Siitä lähtien jatkanut tätä harrastusta. Pappa oli kalastajana ja isä oli kalastana ja se on suvussa niin kuin kolmannessa sukupolvessa kulkeutunut. 100% kalastan puruveillä ja kalastusalueet on Kumpurannan ja Kerimäen ympäristössä. Muikku on pääsääntöinen tavara, mitä kalastettaisiin. Parasta olisi, kun on iso, mahdollisimman iso kallo ja mahdollisimman paljon. Kalat tuodaan tuoreena jatkojalostettavaksi Kerimäen kalatalolle. Kerimäen kalatalo on 7 ammattikalastajan perustama yritys, joka on toiminut vuodesta 2014 lähtien. Kalatalon päätuotteita ovat muikku, perattumuikku sekä mädit. Pääosin kalatalolla käsitellään kirkasvetisestä puruvedestä pyydettyä nimisuojattua puruveden muikkua. Tarjoamme asiakkaillemme ympäri Suomen lähellä tuotettua puhdasta kotimaista kalaa.